tämä on nyt se hetki, jolloin ei kannata työntää päätä puskaa. No tämä on vähän sama asia kuin silloin, kun aikoinaan kun some tuli ja sitä joutui perustelemaan aika monelle yritysjohtajalle. Yritykset ei ole enää kiinnostavia, mutta ihmiset niissä yrityksissä on kiinnostavia. Tervetuloa kuuntelemaan Markkinointi nyt -podcastia. Tässä podissa pureudutaan siihen, mikä markkinoinnissa tällä hetkellä puhuttaa ja miltä markkinoinnin tulevaisuus näyttää. Ota podi seurantaa, tykkää ja jaa. Mutta nyt päivän aiheen pariin. No niin, tänään keskustelemassa Markkinointi nyt -podissa meitä on 3. Jussi Saunamäki, Tero Heittola ja allekirjoittanut eli Marika Siniaalto. Tänään puhutaan siitä, mitä markkinointi on tänään ja mihin se on menossa. Eli keskustellaan vähän isommassa kuvassa markkinoinnin trendeistä, haasteista ja myös tietysti mahdollisuuksista. Ja ehkä niin kuin ihan heti alkuun, niin mitä markkinointi on vuonna 2025 ja miten se ehkä eroaa niin kuin esim. Vaikka 5 tai 10 vuoden takaisesta? Jussi. Hyvä ja laaja kysymys. Markkinointihan on, puhutaan markkinoinnista, niin siihen liittyy paljolti kaikkea ihan tuotteen kehittämisestä hinnoitteluun, mutta kun puhutaan markkinointiviestinnästä, niin ehkä semmoinen yksi iso juttu, mitä itse on tässä nyt niin kuin vaikka viimeisen 5-10 vuoden aikana huomannut, niin tämä monikanavaisuushan on niin kuin räjähtänyt aika lailla käsiin, että se, että aiemmin mainostettiin muutamissa kanavissa, ehkä näyttiin jossain Helsingin Sanomien kannessa, niin nykyään niitä kanavia on ihan valtavasti ja se on niin kuin, levittäytynyt tosi laajalle se, että missä nämä ihmiset viettää aikaa ja sitten ehkä se aiheuttaa semmoisen haasteen just, että pitää tuntea se oma kohderyhmä ja tehdä hyvä suunnitelma siihen, että tietää, että missä he viettää aikaa ja lähteä sieltä sitten selvittää sitä. Niin, kanavia tulee vaan koko aika lisää. Kyllä. Toisaalta kanavia poistuu myöskin sitten niin kuin kohtuullista tahtia. Joo, ja eihän se niin kuin missään nimessä, mekin ollaan paljon puhuttu siitä, että se, että on kanavia paljon, niin se ei niin kuin tarkoita heti sitä, että pitää olla kaikkialla, vaan että mieluummin niin kuin valitsee ne itselle relevantit kanavat, mistä tietää, että tavoittaa ne omat kohderyhmät ja keskittyy niihin ja tekee ne hyvin. Ottaa ensin vaikka niin kuin 1 tai 2 kanavaa hyvin haltuun ja sitten vasta lähtee sinkoilemaan näihin muihin kanaviin. Niin, kyllä sitä aikaa saa käytettyä ihan niin paljon kuin haluaa, kun ottaa kaikki mahdolliset käyttöön. Ja toisaalta sitten, niin kuin Tero sanoi, niin tavallaan poistunut on ehkä kanseloitukin jotain kanavia, kuten nyt vaikka Twitter, että nyt tänä päivänä sitten brändit miettii, että voiko siellä olla oman brändinsä kanssa. Totta. Mutta tätä se on ollut oikeastaan niin kuin ihan alusta lähtien. Että mä just katsoin, että milloin Google perustettiin esimerkiksi, niin olihan sitä ennenkin niin kuin hakukoneita. Mäkin vielä muistan Altavistaa ja kaikkia niin kuin näitä muita, mitä ei ole niin kuin enää olemassa. Ja mä luulen, että se tulee jatkumaan, niin että voi olla, että jotakin näitä meidän isoja kanavia, mitä tällä hetkellä käytetään, niin voi olla, että 10 vuoden päästä niin kaikki ihmettelevät, että mitä nämäkin nyt mukamassa on ollut. Kyllä. Et siitähän paljon puhutaan nyt tosin, että näiden isojen ylivalta on kasvanut niin isoksi, että se on tosi vaikea saada sinne niinku uusia tämmöisiä täysin ulkopuolisia, koska jos joku uusi kanava lähtee nouseen, niin sitten herkästi niinku Meta tai Google tai joku näistä jäteistä sitten sen ostaa. Et kun mietitään vaikka Metaa, joka omistaa tietysti tunnettuimpana Facebookia ja nää, niin siitähän on puhuttu jo pitkään Suomessakin Facebookin kuolemasta ja sitten toisaalta kun me seurataan lukuja, niin nehän tekee ennätystuloksia koko ajan ja siellä on niinku käyttäjämäärät kasvaa entisestään koko ajan. Me pystytään tavoittamaan sieltä niinku entistä enemmän käyttäjiä koko ajan. Et se on niinku, sit toisaalta niinku aina luvut ei valehtele sellaisissa asioissa. Että. Niin, se on totta. Datahan se niin, ja tämä on itse asiassa niin kuin hyvä oikeastaan niin kuin aasinsiltana tuohon, että mikä on muuttunut. Ainakin itse näen, että niin kuin se datapohjaisuus on tullut niin kuin läpi niin kuin oikein ihan kunnolla niin kuin viimeisen 5 tai 10 vuoden aikana. Et on sitä aina tietysti ollut, mutta se on jollain tavalla vaan niin kuin käytännössä koko ajan kiihtynyt. Mutta toi oli hyvä pointti tuosta, että miten niin kuin nämä niin kuin luvut, kun ne ei ole kuitenkaan niin kuin valehteneet. Onhan esimerkiksi jollakin Metalla niin ihan valtava määrä erilaisia niin kuin tuotteita, että ne kehittää sitä omaa kanavaansa niin kuin koko ajan. Ja sitten me ollaan nähty esimerkiksi Temussa, että mikä tulee, että markkinointi, myynti tai jakelu, asiakaspalvelu, ne tulee menemään koko ajan lähemmäs toisiansa. Että sieltä tulee niin kuin tämä digitalisaatio, mikä tulee läpi kaikesta
niin mä luulen, että se tulee tekemään vielä niin kuin, siis tulee tekemään jatkuvasti isoja muutoksia. Kyllä. Joo, ja nyt puhutaan tietysti varmasti joka jaksossa jossain määrin tekoälystä, koska se on nyt tämmöinen niin kuin isosti pinnalla oleva aihe ja valtavasti muuttaa kanssa, mutta sen myötä just tämmöinen niin kuin datan tulkitseminen ja ennakoiva data-analyysi ja tällaiset tulee tavallaan kaikkien saataville. Että semmoinen, mikä on aiemmin ollut isojen toimijoiden niin kuin yksinoikeudella, niin nykyään nämä työkalut on niin kuin kaikkien käytettävissä. Ja sitten toisaalta sieltä tulee sitten tämä niin kuin yksi semmoinen trendi, minkä mä näen, on tämä niin kuin personointi. Että me tullaan menee varmasti enemmän ja enemmän vielä siihen suuntaan, että niin kuin asioita tullaan personoimaan tosi niin kuin detail-tasolla yksittäisille käyttäjille, että sä saavut verkkosivuille, niin sä saat just sellaista sisältöä, mitä sä haluut. Mutta sitten taas toisaalta niin kuin siellä niin kuin toisessa päädyssä tämä yksityisyyden suoja ja se, että miten tavallaan ne kulkee käsikädessä. Että ihmiset on entistä enemmän tiedostaa sen, että kuka sen datan omistaa ja mihin se valuu, kun noita palveluita käyttää. Ja on niin kuin mielenkiintoisia sitä kohtaan, että mihin ne omat tiedot menee. Ja sitten toisaalta niin kun se personointi taas sitten niin kun helpottaa sitä käyttämistä ja asiakaskokemus paranee ja näin. Että se on semmoinen niin kuin, vähän niin kuin kaksipiippunen juttu, että toisaalta me halutaan parempia palveluita ja helpompaa käytettävyyttä, mutta sitten me joudutaan maksaa siitä sillä meidän datalla. Niin, kyllä. Mutta toisaalta onhan paljon, niin kuin puhutaan siitä, että somekanavissa tällä hetkellä algoritmit personoi jo niin pitkälle sen käyttäjäkokemuksen ilman, että se tavallaan edes, no joo, tietysti tietyn tyyppistä dataa sinne on luovutettu ja sitä, miten me käyttäydytään, mutta kyllähän sekin niin kuin on yksi semmoinen iso muutos, niin kuin ainakin omasta näkökulmasta ihmiset on niin kuin tietynlaisessa kuplissa. Et jotenkin se, että mun Insta näyttää tätä ja sun Insta tota, ja varsinkin jossain TikTokissa vielä mennään vielä niin kuin kohdennetumpaa, että niin me helposti luullaan, että niin kuin ne asiat, mitä me nähdään, että olisi jollain tavalla niin kuin toisten pöydällä tai niin kuin yhtä isoja. Ja voi olla, että toiset ei ole nähnyt sitä ollenkaan. Tämä tulee aina välillä jossakin niin kuin asiakaskeskusteluissakin niin kuin vastaan. Tai aikaisemmin oli aika helppoa, että kun sä laitoit niin kuin sen TV-filkan pyörimään jonnekin, sä tiesit missä kanavilla, sä tiesit missä niin kuin slotissa se pyörii siellä. Sama homma jossakin, niin kuin, ja pystyy todentamaan sen tosi nopeasti. Ja aina kun joku kysyy sitä, että ollaan me nähty jostain, niin voit näin heiluttaa sitä, että joo, täällä me ollaan ja kaikki näki sen. Ja nyt kun se on tullut niin kuin digi- ja personoitupohjaiseksi, niin sä et välttämättä tiedä itsekään, että kelle just tietylle henkilölle se on nähty. Ja voi olla, että sä oot saanut niin kuin sillä niin kuin todella niin kuin loistavan metriikan. Kaikki näyttää niin kuin hyvin, tullut liidejä, kaikki on mennyt hienosti. Ja sitten kun sä kyselet ihmisiltä, niin en mä ole nähnyt, ei kukaan ei nähnyt yhtään mitään. Kyllä. Tämä tekee siitä tosi erilaista. Ja toi keskusteluhan käydään monesti just johtoryhmätasolla esimerkiksi. Että anteeksi nyt, mutta mihin meidän markkinointibudjetti on mennyt, kun mä en ole nähnyt yhtään meidän mainosta missään. Tämä on just se pomon kone-ongelma, että sille viilattiin verkkosivuja silloin joskus back in the day, että saatiin se näkymään siellä oikein. Että. Kyllä, sen takia pitää aina ostaa se yksi mainospaikka siitä markkinointijohtajan kotikadulta. Niin kyllä. Joo, tai sitten laittaa sinne Facebookin johonkin puutarharyhmä kiinnostuskohteisiin jotain pyörimään, että tietää mistä. Mutta se on ihan totta, ja noita keskusteluja käydään paljon. Mä ymmärrän sen toisaalta siellä tasolla, kun ei olla tekemässä sitä markkinointia, suunnittelemassa, tekemästä taktisesti, niin se on vaikea ymmärtää se, että mihin tämä raha on mennyt, kun en mä ole nähnyt mitään, kun ei siellä Tanssii tähtien kanssa nyt ollutkaan sit mainoskatkolla sitten meidän juttuun. Aivan, ja sen takia ehkä joskus niin on helpompi laittaa rahaa vaikka tapahtumiin tai joihinkin niin fyysisiin niin materiaaleihin, kun sä pystyt kuitenkin todentamaan sen, että okei, jotakin tämän tyyppistä ainakin tapahtuu. Mutta hei, mä itsekään ole ihan immuuni niin tolle noin, että kyllähän sitä niin aina tulee niin mietittyä sitä, että minne tämä nyt meni ja oliko tämä kohderyhmä oikeasti niin oikea, oliko tämä viesti hyvä. Ja että vaikka siinä tehdään niin kuin jatkuvaa optimointia niin kuin sen kampanjan tai toimenpiteiden aikana, niin kyllä se paljon enemmän jännittää kuin taas sitten se, että no, meillä oli talouselämässä oli tällainen juttu ja Kauppalehdessä oli tommonen ja Hesarissa oli tommonen. Sä tiesit, että siellä ne oli. Kyllä. Joo, ja tuostahan on paljon viime aikoina puhuttu just tämä iänikuinen niin kuin brändi versus performance, että kumpaan sitä rahaa kannattaa laittaa. Että tavallaan performance pystyy mittaamaan tosi tarkasti kaikkea, mistä se kauppa tulee ja miten ne niin kuin kohderyhmät saapuu ja näin. Sitten toisaalta meillä on se niin kuin 95%
kohderyhmästä karkeasti, jotka ei ole ostamassa mitään. Ja siellä vielä. Vielä. Että siellä se brändin rakentaminen taas se tunnettuus, se, että se tunnettu brändi tekee kaikesta sit vähän niin kuin helpompaa loppupeleissä. Että sitten se niin kuin performance myös helpottuu ja kaikki mittarit paranee, kun sulla on tunnettu hyvä brändi. Että sitten, kyllä mä niin kuin, vaikka mä oon tämmöinen niin kuin aika datauskovainen performance-tyyppi, niin silti aina niin kuin ison ääneen peräänkuulutaan sitä brändin rakentamista ja brändin tunnettuutta, että sinne rahaa, koska se tekee niin paljon helpommaksi kaikessa. Ja just tämä tavallaan yksityisyyden suoja, data, evästeet katoo, me tarvitaan sitä niinku first party dataa, niin siinäkin se tunnettu brändi, että mä luovutan paljon mieluummin mun datan jollekin tunnetulle, luotettavalle brändille, kuin jollekin täysin tuntemattomalle. Kyllä. Niin, tästä on itse asiassa ihan tutkimuksia. Tämä on niin kuin siis se, että aika iso osa itse asiassa niin kuin ihmisistä luottaa enemmän siihen, että Apple pitää niin kuin vaikka omasta datasta parempaa huolta kuin valtio. No ehkä voi jopa niin ollakin. En mä tiedä, onko se, mutta siis tuntuu jotenkin niin kuin hassulta, että me luotetaan tämmöisiin ylikansallisiin brändeihin, niin jotka me kohdataan niin kuin joka päivä, versus niin kuin sitten just niin kuin tyyliin terveystiedot ja oma valtio. Niin. Kyllä. Mutta siis tästä oli just juttu Hesarissa, mä en tiedä satuitteko huomaamaan, mutta oli tämmöinen niin kuin kotimainen nahkareppujen valmistaja, joka siis koki hirveätä ongelmaa siitä, että on ollut tällaisia niin kuin feikkivalmistajia, tämmöisiä, en mä muista mitä niiden nimet on, mutta tämmöisiä niin kuin tekoälyllä tehtyjä kuvia tämmöistä vähän vanhemmasta herrasmiestä, joka tekee jotain nahkalaukkuja ja sitten ne on jostain temusta tyyliin. Mä itse asiassa näin sen, joo. Niin tämä niin kuin koki tämä oikeasti käsityönä reppuja tekevä ihminen tosi hankalana sen, että häntä luullaan huijariksi, koska hän oli niin hirveän samanlainen. Oli saatu tehtyä niin kuin hieno brändi tavallaan siihen niin kuin käsityön ympärille, mutta hän ei ollut kuitenkaan tarpeeksi tunnettu, että ihmiset luottaisi, että tämä on aito. Niin toihan tulee sitten niin kuin pienillä toimijoilla aika isostikin vastaan, varsinkin jos ton tyyppisellä alalla toimii. Kyllä. Joo, ja toi samahan on, niin kuin, että jos miettii vaikka Amazonia, että miten se on kasvanut niin isoksi, niin kyllähän yhdessä vaiheessa Suomessa Amazonhan ei ole niin kuin vielä toistaiseksi, koska se ei ole tänne rantautunut, mutta esim. Jenkeissä niin monethan lähtee jo siitä alusta heti, että tämä tuote menee Amazoniin, koska se on ihan niin kuin, se ei ole kannattavaa alkaa itse perustaa niitä verkkokauppaa ja sitä, koska siinä käy just toi, että ihmiset pitää sitä niin luotettavana, hyvänä, helppona, hyvä asiakaskokemus, ilmaiset toimitukset, nopeat, niin sitten se tavallaan vähän niin kuin luovutat jo siinä alkuvaiheessa sen, että se kauppapaikka tulee olemaan se Amazon. Niin, se on niin kuin kuratoitua ostoskokemusta, että ne tiedät jo valmiiksi. Että... Ja tämä on ehkä niin kuin tämä, että mihin se konvergenssi niin kuin menee, että kyllä me jossakin Temussa tai noissa niin kuin sanotaan suoraan asiakkaalle toimitus niin kuin ketjuissa, niin me nähdään jo niin kuin sitä. Mutta mä oon vähän ihmetellyt, että miksi Amazon on ollut niin hidas jotenkin niin kuin mun mielestä tuomaan sitten taas niin kuin näitä niin kuin markkinointityökaluja tai semmoista niin kuin sanotaan niin kuin sosiaalista aspektia niin kuin tähän shoppailuun niin kuin mukaan. Luulisi, että ne olisi, koska siellä on sitä tavaraa, siellä on tuoteesittelyitä, siellä on niin kuin live-juttuja ja kaikkea tällaista näin, mutta jotenkin se ei ole ainakaan itselle tullut sillä lailla, että tämähän on niin kuin iso asia, että se on vielä aika pientä. En mä tiedä, ehkä 5 vuotta. Niin, ehkä ne haluaa, ihmiset, ne myyjät itse rakentaa ne omat systeeminsä sinne, että voi omilla kanavillaan sit markkinoida. Niin, mutta kauppa tapahtuu Amazonissa. Joo, just näin. Mutta jos ajattelee vaikka jotakin influenceria tai jotakin muuta niin että miksi se esittelee niinku niitä tuotteita jossakin toisessa kanavassa, missä et voi ostaa niitä, versus että sä voisit olla niinku suoraan sit jo siellä platformilla. Ehkä tässä on tietysti sitten se, että toisessa seurataan, toisessa ostetaan, että se ei ole vielä siellä, mutta tämä on ainakin semmoinen, mitä on itse ennustanut aika pitkään ja ollut väärässä, katsotaan, että olisipa jossain vaiheessa oikeasti. Joo, ja mä oon ymmärtänyt, että Kiinassahan toi on iso juttu. Että siellä WeChat-palvelussa, mikä on heillä semmoinen tavallaan kaiken yhdistävä sovellus, niin siellä on isona just toi tommonen influencer-shoppailu. Niin joo, ja siis nythän tuli itse asiassa just viikonloppuna, sain taas jälkikasvulta kuulla, että TikTokissa oli siis joku keissi, jossa joku TikTokkari, siis joku vaikuttaja oli perustanut siis jonkun appin, jossa ideana on se, että se on vähän niin kuin tavallaan Woltti tai DoorDash, mutta se on niin kuin TikTokin näköinen. Sitten siellä on jotain annoksia ja sitten sä voit suoraan siitä niin kuin videosta tilata sen.
Mä katsoin, että ihan oikeasti, että tällaiseksi tämä menee. Itse on niin tottunut, että on sellainen katalogi, mistä niinku ostetaan. Mutta sitten tämä oli tosiaan silleen, että onpa ihana pasta-annos ja blää blää. Ja sitten sä voit siitä suoraan vaan tilalla. Joko ne raaka-aineet tai sitten se oli suoraan valmista tavaraa. Niin Joo, tuossa tulee just se tavallaan suositteluvoima ja se niinku, mikä valta noilla vaikuttajilla on. Että sehän on ihan järjettömän iso valta, mitä he käyttää tuolla kanavissa. Kyllä, ja myöskin semmoista älykkyyttä tietysti tehdä tuommoisia uusia juttuja. Mutta kyllä siitä on tullut niinku sellaista, että aikaisemmin sä pystyit ostamaan itse asiassa siis kansainväliset yritykset pystyy ostamaan suhteellisen hyvin riittävän kokoiset oikeat kohderyhmät itsellensä. Ja nyt mä sanoisin näin, että siitä on tullut kyllä, että se kilpailu tuosta digitaalisesta spacestakin on todella kova. Että ollaanhan mekin nähty sen, siis sitä, että joka vuosi oikeastaan kaikkien näiden platformien kustannukset nousee. Että se on printti ja perinteinen media menee per capita menee alaspäin ja sitten tämä nousee tyyliin 30% suurin piirtein per vuosi. Kyllä. No, mutta jos me nyt puhuttiin tavallaan 5-10 vuoden ikään kuin trendistä tai muutoksesta, niin mitä jos pitäisi nimetä ne suurimmat muutokset meidän toimialalla eli markkinoinnissa niin viimeisen 2-3 vuoden aikana? No hei, mä itse asiassa mä oon miettinyt tätä jonkin verran ja tämä voi tietysti mennä ihan niin kuin metsään. Mä jotenkin näen, että isoja muutoksia alkoi tapahtua oikeastaan korona-aikana. Et silloin monet yritykset hiffas sitä, tai rupes puhumaan ääneen siitä, että hei, tämä on ihan strateginen juttu meille, että meidän täytyy olla diginatiiveja, tämä digitaalinen transformaatio pitää saada kunnolla käyntiin. Ja aluksi se tietysti tarkoitti sitä, että meidän alalla, sitten sen jälkeen oikeastaan kun kaikki meni kiinni ja kukaan ei ostanut yhtään mitään, niin yhtäkkiä ne hanat aukesi ja tästä koettiin, että tämä on kaikkein tärkeintä. Ja sitten kaikki yritykset rupesivat rakentamaan sitä omaa kyvykkyyttänsä, mikä ehkä jatkuu vielä sitten siinä tekoälynä ja jatkuu koodauksena. Että me ollaan nähty nyt paljon noita IT-firmoja, mitkä on kokenut sitä samaa, missä ehkä meidänkin ala on ollut. Eli että kun yritykset on ruvennut rakentamaan itse sitä kyvykkyyttä, niin ne on luonnollisesti ostanut vähän vähemmän palveluita esimerkiksi. Ja tämä on ehkä semmoinen, mikä mä koen positiivisena juttuna. Että jos tämä sama kehitys jatkuu vielä, niin kuin sanotaan ehkä Suomessakin 10 vuotta, niin markkinointiviestinnästä saattaa tulla oikeasti strategista yrityksille. Se on oikeasti tärkeää, eikä vaan semmoista ynnä muuta, joka tehdään sitten tuotekehityksen tyyliin jälkeen ja sitten, että vähän ennen myyntiä. Niin, tehkää se joku kiva kamppis. Mutta tämä on ehkä siis semmoinen, mikä mun mielestä on muuttunut isosti. Okay. Kyllä. Joo. No, toi oli tuommoinen iso strateginen muutos. Mä voisin ehkä ottaa yhden semmoisen vähän kevyemmän tähän, minkä mä oon huomannut viime vuosina. Että yritykset ei ole enää kiinnostavia, mutta ihmiset niissä yrityksissä on kiinnostavia. Että se on, totta, toi on hyvä. Se on että nyt jos miettii vaikka, että miten sanotaan viimeisen 2 vuoden aikana LinkedIn on taas uudelleen aktivoitunut. Että siellä on kova pöhinä käynnissä koko ajan. Mutta sehän ei ole käynnissä yrityksillä, vaan että se on niillä ihmisillä näissä yrityksissä. Ja siellä yksittäiset työntekijät saattaa tehdä tosi ison vaikutuksen siihen brändiin. Et mä huomaan itsekin, että mulla on muuttunut mielikuva jostain brändistä tosi paljon, kun mä oon ruvennut seuraamaan jotain yksittäistä työntekijää siellä. Et se on myös semmoinen mielenkiintoinen havainto. Mutta se on myös aika raaka peli noin yrityksen ja brändin näkökulmasta, että entäs jos meille, lähtökohtaisesti mulla on heti kauhukoa, entäs jos meillä ei ole ketään sellaista, kuka haluaisi olla se äänitorvi, tai meillä on se äänitorvi, mutta yhtäkkiä se lähteekin muualle. Niin se on todella haavoittuvaista myöskin, että sä pystyt tavallaan rakentaa sitä organisaatiosta käsin. Kyllä. Ja sitten toisaalta se, että sulla on se äänitorvi, ja se puhuukin vääristä asioista. Niin, no joo, se on joo. Sellaisista asioista, mistä sä et haluaisi. Nyt tästä me ei puhuta. Joo. Että sitten se myös tekee ne yritykset aika silleen, että sulla pitää oikeasti olla silleen kotipesä puhtaana. Että sä tiedät, että kun mun työntekijät alkaa puhumaan asioista, niin ne ei heti vedä kaikkea tätä pitkää brändityötä, mitä me ollaan tässä tehty, niin vessanpöntöstä alas. Mutta hei, toi on itse asiassa tosi hyvä. Mä en ollut oikeastaan miettinytkään, että kun silloin joskus 15 vuotta sitten oli paljon näitä evankelistoja ja kaikkia muita, mitkä kiersi aika tapahtumia. Niin nythän ne on loppujen lopuksi on linkkarissa sitten tuuttaamassa sitä omaa. Niin titteli ei ole enää tämä sama. Että niillä on sitten jotakin ihan, jotakin muuta. Joo, ja se on mun mielestä ehkä
makeinta siinä, että siellä on ihan perus siis, että saattaa olla joku niin kuin, vaikka joku insinööri, joku tuotepäällikkö, joka tekee jotain niin kuin tosi semmoista niin kuin nippelityötä, mistä ei ole ennen tiennyt kukaan muu mitään. Ja nyt se jakaa sitä silleen avoimesti kaikille. Ja sit mä huomaan, että itsekin on joskus niin kuin jäänyt seuraa jotain videoa vaikka, mistä niin kuin ei tiedä mitään, mutta sitten se on jotenkin tosi kiinnostavaa silleen, että ai tällainen tämä toimii, tämä joku niin kuin, ihme suurteollisuusakku tai joku vastaava. Behind the scenes, ei kun siis niin kuin todellisesti ihan oikeasti. Mutta myöskin vaatii yrityksiltä ja myöskin yksilöiltä sen, että jo rekrytointivaiheessa pitäisi niin kuin tehdä tämmöinen value check, että arvopohja pitää olla kohdallaan, koska tossahan se on se riski, että jos se ihminen tulee siihen organisaation töihin ja se on tosi aktiivinen ja innostunut, mutta sillä on jollain tavalla tai toisella erilaiset elämänarvot kuin sillä brändillä, niin silloin se lähtee menemään mettään jo heti siinä vaiheessa. Et jos ei ole niin kuin yhteneväiset. Esimerkiksi nyt tässä niin kuin katselin tänään, kun tulin tähän, niin on paljon Pride-viikon ja Pride-kuukauden markkinointia tuolla. Niin yhtäkkiä sitten, jos se onkin niin kuin joku kauhean vanhoillinen yritys, joka ei halua puhua vaikkapa nyt, ottaa kantaa vaikka Prideen. Ja sitten se henkilö on muuten tosi iso äänitorvi ja tuo hyvin esille sitä, mutta sitten yhtäkkiä silloinkin sitten jotain sellaisia asioita, mitkä niinku hallituksen ja johtoryhmän mielestä on täysin no-no, niin ne on aika haastavia kysymyksiä. Niin ja siis ei tietysti tarvitse ihan sanotaan niinku yksi yhteen niinku sama. Ei, mutta siis riittävän yhteen ja jaettua. Niinku, ja sitten myöskin niinku sitä vapautta, että pystyy puhumaan ja ilmaisemaan niinku asioista. Et sekä yritys että niinku sitten tämä henkilö, molemmat mieluummin. Kyllä. Ja yrityksen pitää ehkä olla sitten tässä ajassa kiinni ja myös hereillä siinä, että hei, tällaistakin tapahtuu ja meidän täytyy myös niinku elää ja hengittää. Tämä on varmaan itse asiassa aika isokin muutos, jos niinku katsoo niinku pidempää aikaväliä, että millä tavalla niinku vaikka viestintää osastot piti kiinni siitä tietystä niinku narratiivista, mitä yrityksillä aina niin kuin oli, ja sitten säädettiin tosi tarkasti ja prepattiin paljon, että kuka menee mediaan ja mitä puhutaan ja mitä sai kysyä ja muuta. Ja nyt se on oikeastaan, niin kuin se kontrolli on niin kuin poissa. Eihän tästä mitään anarkiaa ole tullut. Mun mielestä tämä on mennyt paljon parempaan, mielenkiintoisempaan suuntaan, mutta siis on se niin kuin iso muutos varmasti monissa yrityksissä. On, mutta edelleen isoissa yrityksissä näitä esimerkiksi kun podcasteja tässä nyt on tullut tehtyä, niin mitä isompi yritys, sen varmemmin halutaan esimerkiksi kysymykset aika tarkkaan pari viikkoa etukäteen, jotta viestintä voi katsoa ne läpi. Mutta sitten on tavallaan, että ei koskaan voi lukea paperista niin kyllä vastauksia luontavasti. Kyllä, just luontavasti, mutta ikinä ei ole kyllä tullut mitään sellaista, että tätä ei saa kysyä, mutta se on edelleen vielä se, niin kuin elää se perinne, että viestinnän pitää tietää, mistä niin kuin puhutaan, mutta eihän ne voi mitenkään rajata sitä. Joo, ja siis kyllähän tuossa just, jos miettii vaikka linkkariikin, niin sillä pystyy vaikuttaa sitten, että jos yritys kouluttaa kuitenkin sitä henkilöstöä ikään kuin, että miten näissä kanavissa kannattaa toimia ja olla. Että sen sijaan, että antaa niin kuin, että kaikki saa tehdä ihan mitä tahansa haluaa. Että kun monethan käyttää somea vaikka silleen, että ne jakaa sinne tosi paljon kaikkea henkilökohtaisesta elämästä ja sitten sä lähdet helposti sitä viemään vaikka niin kuin LinkedIniin myös. Niin sitten se, että sä sun henkilöstölle järjestät koulutukseen ja pyydät asiantuntijaa sinne kertomaan, että miten tässä kanavassa kannattaa niin kuin olla, niin kyllä se vaikuttaa sitten siihen varmasti, niin kuin, että sinne saa enemmän sellaista sisältöä, mitä niin kuin itse ehkä sit siellä niin kuin viestintätiimissä tai joku toimaritasolla sit niin kuin toivookin. Että sen sijaan, että joku puhuu omista henkilökohtaisista asioista, niin puhuu vähän siitä niin kuin työhön liittyvistä jutuista. Ja jos ei kouluta, niin siinä on 2 riskiä. Mun mielestä melkein pahempi riski on se, että kukaan ei uskalla sanoa mitään, koska ne ei tiedä, mitä saa sanoa. Joo. Jos ne on isossa organisaatiossa, ne on tottunut siihen, että pitää olla niin kuin jotkut raamit. Ja toinen riski on sitten se, että joku lähtee sitten tekemään ihan mitä sattuu. Joo, toi oli hyvä pointti. Mä itse asiassa kävin tuossa jokin aika sitten yhdessä yrityksessä puhumassa just LinkedInistä ja miten tavallaan siellä pystyy vaikuttaa, niin sen koulutuksen jälkeen yksi henkilö sanoi, että oli hyvä, että sä annoit ikään kuin luvan meille nyt alkaa toimia näissä kanavissa. Että se, niin kuin, että vaikka heillä on niin kuin ollut lupa, niin sitten heillä ei kuitenkaan ole ehkä ollut silleen henkisesti vielä. Niistä ei ole koettu, että saa tehdä. On annettu lupa, mutta ei ole koettu, saa tehdä. Kyllä, just näin. Ja sitten se koulutuksen jälkeen siellä useampi henkilö niin kuin aktivoitui ja alkoi niin kuin innoissaan tekemään, ja siitä lähti semmoinen valtava niin kuin
tsunami-julkaisu. Niin. Ja sitten tosiaan koki, että nyt on lupa tehdä. Niin. Mutta tämä on ehkä siis semmoinen, mä oon tullut siihen tai törmännyt tuohon samaan asiaan joskus tosi pitkän aikaankin sitten, silloin puhuttiin niin kuin verkkosivujen päivittämistä, kelle annetaan oikeuksia ja mitä sinne, ja hirveästi pelättiin, siis yritykset pelkäs, niin kuin, että mitä tapahtuu, että jos joku sitten julkaisee siellä jotain, mitä ei saisi julkaista. Ja sitten mun standardivastaus oli aina se, että ja miten sä kontrolloit sitten sitä, että jos ne kirjoittaa mielipideosastolle vaikka niin kuin jotakin niin printille, että sä voit kontrolloida sitä kuitenkaan niin kuin mitenkään, mitä ihmiset tekee. Että kyllä sun pitää pystyä luottaa siihen, että kaikki haluaa niin kuin sitä yhteistä samaa niin kuin hyvää. Kyllä. Ja sama homma niin kuin tässä niin kuin sanotaan platformeissa ja somessa, että onhan se niin kuin tosi marginaalinen niin kuin tämmöinen marginaalista niin kuin sitten se, että mistä informaatiosta mukaan olisi, että ei saisi oikein sanoa. Ja kyllä me kaikki ymmärtää liikesalaisuudet, mutta aika harvoin niitä jotakin risteilijäpiirustuksia vedetään nettiin. Että Joo, tässä on nämä viimeisimmän Hornetin jotkut muutoskoet, että kyllä jokainen nyt nämä ymmärtää. Ja toki sitten täytyy aina muistaa niin kuin Suomessa esimerkiksi ja EU:ssa ylipäätään, niin tietysti työntekijöillä on lojaliteettivelvollisuus työnantajakohtaan, että ei sitten niin kuin voi ihan mitä vaan sanoa siellä, mutta kyllä niitäkin välillä näkyy näitä avautumisia. Että on, mutta se on muuttunut myöskin tosi paljon, niin kuin, että nyt mun mielestä monet niin kuin työnantajat niin kuin toivoo, että työntekijät tekee. Siis kun katsoo niin kuin noita kesätyöntekijöitä, että se on niin kuin yksi juttu sitä, että hei, että pidän niin kuin tämmöistä niin kuin videopäiväkirjaa ja someta tästä meidän systeemistä. Että siitä tulee koko ajan enemmän niin kuin tämmöistä aika niin kuin luonteva osa niin kuin meidän arkea. Ja mikä taas sitten tekee tietysti haasteen niin kuin ehkä viestinnälle ja osittain niin kuin markkinoinnille, että millä tavalla niin kuin sä päästät irti siitä tietystä kontrollista, mutta pystyt kuitenkin niin kuin ohjaamaan sitä oikeaan suuntaan tai kommunikoimaan niin kuin sitten sen yleisölle, että mikä on se, mistä tässä yrityksessä on kyse ja mistä tässä yrityksestä ei ole sitten taas kyse. Niin, kyllä. Niin, se on sellaista luontaista. Niin. Pakkohan tähän nyt, jos puhutaan kerran viimeisen 3 vuoden aikana olevista muutoksista, niin meidän pakko nostaa 2 kissaa pöydälle. Toinen on tekoäly ja toinen on automaatio. Mites niistä? Joo, kyllä musta tuntuu, että toi ChatGPT kun rantautui, niin se oli semmoinen, että monilla avautui silmät, että okei, että täällä voi tehdä tällaisia asioita. Se on varmasti siis sellainen, mikä on muuttanut jo paljon ja tulee muuttamaan. Helpottaa asioita, tehostaa tekemistä. Ja no nythän ollaan jo paljon nähty sitä, että on niin kuin henkilöstöresursseja vähennetty sillä, että on sanottu, että hei, tekoäly hoitaa tämän homman nyt. Että jännä nähdä nyt, että miten toi tulevaisuus sitten, että miten se tästä tulee menee. Et musta tuntuu, että me ollaan nyt varmaan just siinä hypeaallon harjalla aika lailla, että se ehkä lähtee tuosta vähän tasaantua kohta. Niin totta. Joo, siis ihan varmasti. Ja kyllähän niin kuin jotkut, nimille jos puhutaan, niin Klarna tuli tosi isosti ulos sillä, että me korvataan tyyliin kaikki tekoälyllä tästä eteenpäin. Ja ei se nyt ihan heti ainakaan, ensimmäinen yritys ei ehkä mennyt niin kuin ihan niin kuin maaliin asti, mutta ehkä se pointti enemmän siinäkin on se, että silloin kun sä lähdet tekemään tuollaista, teet sitä riittävän niin kuin isolla impactilla, niin sä saat aikaiseksi myöskin niin kuin paljon enemmän asioita kuin taas sit joku semmoinen, joka odottelee, että teknologia on kypsempää. Sä opit asioita myöskin. Ja ainakin tässäkin tapauksessa niin varmaan tämä KO-yritys niin kuin tietää se, että mihin asti sitä voi niin kuin tällä hetkellä venyttää ja sitten niillä on parempi käsitys, mitä se voi olla 2-3 vuoden päästä versus jollekin, joka toteaa, että emme lähde tähän mukaan ollenkaan, että ei onnistu nyt ja ei onnistu ikinä. Joo, eikö ne nyt tullut uudelta tiedotteella ulos, missä ne kertoo, että nyt ne on vähän palauttanut sitten kuitenkin sillä. Tähän mäkin viittasin, joo. Mutta siis silti se on, niin kuin, se on mennyt kuitenkin eteenpäin. Kyllä. Tämä on niin kuin se, mikä näissä aina vähän niin kuin ehkä tietyssä mielessä unohtuu. Joo, kyllä. Ja olihan se nyt tuossa yksi henkilöstövuokrausfirma, no voi sen nimilläkin sanoa, ei se mitään, Easy, joka tuli vähän, että ei ehkä ihan mennyt kaikki niin kuin putkeen. Mutta mun pointti on kuitenkin se, että mä sanoisin näin, että on nyt valovuosia yhtäkkiä brändillisesti niin kuin edellä ja tehokkuudessa todennäköisesti edellä kuin jotakin toista kilpailijaa. Ihan vaan sen takia, että heillä on jo tätä. Ja hekin niin kuin taas tapahtuu oppimista. Niin, kyllä. Vaikka niin kuin helsinkiläiselle työntekijälle tarjotaan vuoroa Ilomantsista, mutta on se huono, mutta kuitenkin ollaan taas steppi lähempänä sitä, että se ei ole kuitenkaan manuaalista tekemistä ja niin kuin helpotetaan ja
tehostetaan. Joo, ja siis se, mikä mun mielestä on tosi mielenkiintoista noissa, että mekin täällä ollaan paljon testattu ja käytetään tekoälyä jo suvereenisti monissa asioissa, mutta se, että kun me aloitettiin silloin joskus 2-3 vuotta sitten, niin ne palvelut oli tietyllä tasolla ja aika nopeasti oli silleen, että okei, no näistä on ehkä jotain apua, mutta tämä ei vielä niin kuin ihan hirveästi vie tätä asiaa eteenpäin. Sitten nyt toisaalta niitä samoja työkaluja kokeilee, niin ne on jo niin kuin valovuoden parempia. Jep. Ja Joo, nyt sä ootkin silleen, että hei, täällä voi itse asiassa tehdä tämän jonkun tietyn asian tosi hyvinkin. Niin, että nyt se on tullut se auttaa jo. Aikaisemmin se tuntui siltä, että tämä ei ole ehkä ihan oikein ja tämä ei oikeastaan ehkä auttanut ollenkaan. Mutta nyt kun sä testaat sitä uudestaan, niin se vie sua jo vähän eteenpäin. Kyllä. Joo, ja monesti aika pitkällekin. Mä oon ehkä itse asiassa huomannut tuon saman, niin kuin vaikka tuossa Googlen, kun sinne on tullut näitä hakutuloksia, nyt niin kuin sitä on rollattu koko ajan. Niin ihan ensimmäistä, mitä mullakin niin kuin tekoälyn tuottavat, ihan roskaa. Siis niin kuin, ne tuntuu heti siltä, että tämä ei oikeastaan. Ja nyt kun mä katsoin sitä taas niin kuin tyyliin tällä viikolla, niin mä katsoin sitä, että nämä on itse asiassa yllättävän hyviä. Joo. Ja tämä on lause, mitä mä oon huomannut toistavani näin koko ajan, että se on aina yllättävän hyvä. Ja mä vähän yllätyn sillä niin kuin positiivisesti, miten paljon se on mennyt eteenpäin. Joo. Mä tykkään siitä, mä en tiedä kuka sen on niin kuin ensimmäisenä sanonut, mutta se lainaus että jotenkin, että tämä on niin kuin tavallaan se huonoin versio, mikä tästä on olemassa. Että tästä se niin kuin paranee joka kerta. Että se just noissa kuva- ja videotyökaluissakin tavallaan, ne ekat oli vähän kökköjä ja sitten alkoi vähän paranee ja sitten jossain vaiheessa tuli se, että hetkinen, että onko tämä nyt tekoälykuva vai onko tämä oikea valokuva. Että niinku ihan järjetön vauhtia kehittyi sit siihen, että nyt me ollaan siinä tilanteessa, että just joutuu niinku oikeasti miettimään, että pitäisikö tämä nyt jotenkin merkata, että hei, tämä on tehty tekoälyllä vaikka tämä kuva. Että. Kyllä, joo, ja siis se on joka kerta, se tulee, niin kuin Tero sanoi, niin se on niin kuin positiivinen yllätys, mutta samaan aikaan se ei ole yllätys, koska se on ollut meidän oletusarvo aina siitä lähtien, kun on tehty Paluu tulevaisuuteen -elokuvaa, että jossain vaiheessa me ollaan niin kuin siinä, että meillä on joku väline, joka pystyy tekemään aika paljon asioita, mutta sitten kuitenkin niin kuin, ehkä meillä on myös, me ihmiset ollaan kehitetty tässä sillain, että me on opittu siihen, että se on ihan sama, jos sä sanot kollegalle, että tee mulle blogiartikkeli, niin ei se kauhean hyvä ole, jos et sä niinku briefaa sitä yhtään sille kollegalle, että hei, minkälaista blogiartikkelia, mitkä ne ideat ja mitkä ne, niinku ne pääasiat siinä pitäisi olla, minkälainen tyyli ja näin. Niin sit tulee jo paljon parempi, että mekin on opittu käyttämään tekoälyä ihan toisella tavalla tässä niinku viimeisen vuoden aikana. Näin on. Joo. Ja sitten tietysti kun tässä omaan niinku tyyliin uraan ja niin elämään mahtuu aika paljon kaikenlaista, niin eihän ensimmäiset tietokoneetkaan ollut minkäänlaisia. No ei. Et sä pystyt tekemään niillä oikeastaan yhtään mitään. Ihan niillä ensimmäisillä. Ja sitten se on koko ajan tullut niinku siitä eteenpäin. Sama homma niinku sitä, että no kuka nyt tarvitsee matkapuhelinta ja kuka nyt tarvitsee sähköpostia puhelimeensa. Kuka nyt tarvitsee internetselainta. Kaikessa me ollaan menty niinku ihan valtavaa vauhtia eteenpäin. Ja totta kai siinä tulee niinku se saturaatiopiste. Jännä nähdä, että mikä se tulee tuossa automaatiossa tai tekoälyssä, tai miksi me tullaan sitä sitten loppujen lopuksi niin kuin myöhemmin niin kuin kutsumaankaan, että milloin tulee se saturaatiopiste, että ne on niin pieniä ne muutokset, että niillä ei ole meille enää niin kuin, samanlainen merkitys kuin sillä, että no nyt sulla on taas niin kuin 5% enemmän pikseleitä tai jotain muuta, niin kuin, Kyllä. mikä ei enää liikuta ketään. Joo, ja just toi niin kuin, se automaatio oli se toinen kysymys, tavallaan nämä AI-agentit ja just se, että pystyt automatisoimaan tiettyjä prosesseja ja sitä tekemistä, että nyt me ollaan, mä sanoisin, että varmasti Suomessakin suurin osa yrityksistä ollaan tekoälyn osalta siinä vaiheessa, että sitä hyödynnetään niin kuin jollain tasolla. Just generatiivista tekoälyä vaikka sisällöntuotantoon tai tämmöiseen asiakaspalveluun, tekstipohjaiseen tämmöiseen, mutta sitten se, että kun se menee oikeasti sinne prosesseihin, missä sitten ruvetaan muuttaa tavallaan sitä bisnestä, niin siinä vaiheessa se alkaa mennä niin kuin mielenkiintoiseksi. Ja tässä on myöskin se, että ne yritykset, jotka on ollut niin kuin ehkä, sanotaan tässä, mä nyt puhun tästä digitransformaatio, voi olla vähän väärä termi, mutta siis ne, jotka on ollut siinä koko ajan niin kuin siellä oppimiskäyrän niin kuin huipulla, niin kuin hakenut sitä niin kuin tyyliin maksimihyötyä, niin todennäköisesti ne, jotka on digitoinut enemmän sitä omaa prosessiansa tähän mennessä, niin ne saa myöskin niin kuin tästä vaiheesta kaikkein eniten hyötyä. Ja tämä on niinku semmoinen, mikä aina unohtuu, että jos sä oot tehnyt vaikka niinku tyyliin video-ohjeet tai niinku digitoinut sun kaikki niinku ohjekirjat ja tuonut sen niinku portaalissa sun vaikka huoltohenkilöstölle globaalisti,
niin yhtäkkiä sä pystyt tätä dataa ja niin kuin sitä ikään kuin asiakasdataa hyödyntämällä tuottamaan niin kuin merkittävää etua itsellesi ja niille kavereille. Kyllä. Mitä taas sitten ne, jotka ovat, no ei vielä oikein tarvita, tämä mappi on ihan hyvä toimiva, että siellä vaan hiasen takana. Niin siellä ne menee kaikki 300 ohjekirjaa. Joo, siis ehkä just semmoinen, en nyt halua klousata tätä keskustelua vielä välttämättä, mutta niin kuin hyvä mun mielestä, kun puhutaan tekoälystä, niin tämä on nyt se hetki, jolloin ei kannata työntää päätä puskaa. No, tämä menee ohi. Niin, tämä on joku villitys. Kyllä. Joo, just näin. No tämä on vähän sama asia kuin silloin, kun aikoinaan niin kuin some tuli ja sitä joutui perustelemaan aika monelle yritysjohtajalle. Aika monesti se oli se, että no tämä on vaan villitys, tämä menee ohi ja sitten heti 15 vuotta myöhemmin, 17 vuotta myöhemmin nähdään, että joo, no ei ollut, että nyt ollaan ihan samassa tilanteessa. Sama oikeastaan takaisin siihen kanavakeskusteluun niin kuin siitä, että tulee uusia kanavia ja se on niin kuin, ja lähtee jotakin niin kuin pois, mutta ne, mitkä on siellä riittävän, niin kuin, tai edes jonkun määrän niin kuin opiskellut niitä, testannut ja todennut, että ei toimi tai tämä niin kuin toimii, niin se oppiminen, mitä siinä tapahtuu, niin vie sua koko ajan eteenpäin. Niin. Että taas ne, ehkä nyt se joku MySpaceen tai johonkin meneminen, niin ei välttämättä ollut niin kuin se kaikkein strategisin liike silloinkaan. Tai oli varmaan niin kuin silloin aikaisemmin, mutta sanotaan, että ei sitä enää niin kuin hirveästi ole hyötyä. Mutta jos sulla on se kulttuuri, että sä pystyt testaamaan, ottaa niin kuin uusia asioita käyttöön, niin totta kai sä saat siitä etumatkaa. Tämä on se, mitä monet ei niin kuin hiffaa. Niinpä. No, nyt me vähän niin kuin sivuttiin tätä, mutta mikä olisi teidän ennuste 2030-luvulle? Missä silloin ollaan? Nimenomaan nyt markkinointia. Mä annan Jussille ensin, koska mä oon ollut niin väärässä näissä aina. No siis tuntuu aika haastavalta ennustaa noin kauas, kun tuntuu, että tulee 2 viikon välein tulee aina jotain niin kuin tajunnan räjäyttäviä työkaluja tällä hetkellä ulos. Mutta kyllä mä uskon, että se hype tulee niin kuin laantuu, vähän niin kuin mitä Tero sanoi tuossa, että jossain vaiheessa tekoäly tulee olemaan vähän niin kuin sähkö, että ei me huomata enää, että me käytetään sähköä, vaan että se on osana meidän niin kuin kaikkia palveluita, mitä me käytetään. Että se tulee näihin työkaluihin, mitä meillä on käytössä ja osaksi sitä arkea, mitä me eletään. Sitten se tulee varmasti niin kuin tehostaa tiettyjä asioita ja meille ihmisille jää sitten vähän enemmän aikaa siihen, missä ihmiset on hyviä. Niin kuin luova ongelmanratkaisu ja empaattinen ajattelu ja semmoinen niin kuin ehkä johtaminen ja näkemyksellisyys ja sellainen niin kuin aito näkemys, mitä kannattaa tehdä ja mikä on hyvää ja mikä on huonoa. Että toi tekoälyhän niin kuin tuottaa valtavat määrät semmoista keskinkertaista skeidaa suoraan sanottuna. Niin sitten se, että sä pystyt erottautumaan siitä. Ja 2030-luvulla mä uskon, että nämä laitteet, mitä me käytetään, ne saattaa olla niin kuin aika samannäköisiä, mutta ne niin kuin softat, mitä siellä on, niin saattaa käyttäytyä vähän eri tavalla. Joo, ja kyllä tämä on niin kuin mun mielestä ihan hyvä näkemys niin kuin siinä, että mä näin joskus niin kuin ihan alkuvaiheessa sitä, että tekoäly tai ylipäätänsä tämmöinen automaatio, että se tekisi niin kuin keskinkertaisesta tai vähän niin kuin sanotaan niin kuin heikomman tasoisesta tekijästä, niin kuin, totta kai se tekee paremman, mutta se, että se ei välttämättä tee siitä niin kuin millään tavalla ammattilaista. Et sama homma, että mullekin on jaettu toinen päin, mistä en ole kirjailija, enkä pystyisi koskaan olemaankaan. Et se on ihan eri skillsetti. Sama homma joku valokuvaus, vaikka mulla olisi minkälainen laite kädessä, niin ei se tee musta niin kuin valokuvaajaa. Niin tuossa on vähän sama asia sitä, että ei tekoäly tee meistä niin kuin automaattisesti jotain, mitä me emme jo ole. Ja tästä tulee taas se, että ne, ketkä on niin kuin ehkä kaikkein pisimmällä, kaikkein parhaita, oli ne sitten lääkäreitä tai mitä tahansa markkinointiviestintäasiantuntijoita, niin todennäköisesti ne, jotka ottaa niin kuin käyttöön niitä uusia työkaluja, niistä tulee aina vaan parempia ja parempia. Ja tämä on niin kuin se, mikä siinä tulee tapahtumaan. Joo, ehkä se ero just niiden niin kuin hyvien tai keskinkertaisten ja hyvien ja tosi hyvien välillä tulee niin kuin vielä kasvamaan. Joo, totta. Eli myöskin omaa osaamista ja ammattitaitoa täytyy kehittää. Et ei voi, just näin siis jonkun videon somessa, että tulevaisuudessa yliopistotutkinnolla ei ole enää mitään väliä, vaan väli on vaan sillä, kuinka hyvin osaat käyttää tekoälyä. Mulla jäi heti niin kalskatti, että joo ei, se nyt ihan noin mene. Jos et sä ymmärrä sitä sun substanssiasiaa ollenkaan, niin silloin sä voit hyväksyä kaiken sen skeidan, mitä sieltä tekoälystä tulee. Kyllä. Koska sä et ymmärrä, sulla ei ole kritiikkiä eikä niin kuin, sulla ei ole ajatuskykyä
tehdä sitä eroa hyvää ja huonon välillä. Mikä tulee oikeastaan, mitä Jussikin sanoi tuosta näkemyksellisyydestä, että sitä tarvitaan niin kuin aina. Että jonkun uuden luomiseen tarvitaan aina jotain näkemystä ja sitten uskallusta siitä, että osaa ottaa niin kuin, tai uskaltaa ottaa riskejä niin kuin sen kanssa epäonnistua. Tämähän ei kuulu niin kuin automaation ideaan niin kuin siinä, että tehdään hirvittävä määrä jotain, mikä ajatella, että tämä ei välttämättä oikein toimi. Kyllä. Että toi niin kuin yksi, mikä tietysti varmaan katsoo tuonne 2030-luvulle, niin mä en usko, että noiden isojen yritysten ylivalta tulee murenemaan ainakaan. Et mä uskon, että päinvastoin, jos ei niihin tule jotain regulaatioa, niin se tulee niin kuin vaan kasvamaan. Et se niin kuin isot tekkiyrityksiä. Joo, isoja tekkiyrityksiä. Että se niin kuin data, pilvipalvelut, me tiedetään jo nyt, että siellä on nämä käytössä Microsoft, Amazon, Google, mihin se kaikki data pääosin niin kuin säilötään. Niin se on ihan valtava assetti sitten taas toisaalta tällaisessa niin kuin yhteiskunnassa, mikä tulee niin kuin kehittyä koko ajan tavallaan sen pohjalta. Niin sen mä uskon, että ne on niin kuin yhtä isoja ja varmasti isompia kuin mitä ne nyt on. Aivan. Niin, tämä ikuinen kysymys siitä, että kuka omistaa sun datan? Kuka omistaa sun niin kuin digitaalisen identiteetin? Kyllä. Minkälaiset on vastaus tähän? Joo. Ja sitten just toi niin kuin vaikka OpenAI nyt, joka tämän niin kuin ChatGPT:n toi meille, niin siellähän on Microsoft on taustalla siinäkin. Että tavallaan, että nyt mun mielestä oli mielenkiintoinen, ne kehittää tällaista jotain uutta vähän niin kuin puhelimen korvaajaa, semmoista jotain kaulassa pidettävää käyttöliittymää. Kyllä, että tämä on, niinku on nyt tavallaan sitä, niinku, että sitten kun mennään niinku oikeasti silleen, niihin lentäviin autoihin, että voiko tulla jotain tollasta. Mutta siinäkin mun mielestä mielenkiintoista just se, että siellä on ne samat isot tekkifirmat kuitenkin taustalla. Sitten kun tulee jotain tollaisia, niin, ja jos joku onnistuu kehittämään jotain hienoa, niin sitten Google tulee ja ostaa sen pois. Ja sitten se onkin yhtäkkiä Google-palvelu. Just näin. Niin, ja sitten se voi olla, että se on loppujen lopuksi kaikkien niin kuin etu, että silloin se teknologia myöskin, niin kuin, tai se idea tai se teknologia tulee niin kuin mahdollisimman laajalle porukalle myöskin niin kuin hyötykäyttöön. Kyllä. Se on aika hankala ponnistaa niin kuin sitten pienillä rajallisilla resursseilla. Kyllähän se monissa suomalaisissa startupeissakin on niin kuin nähty, että hatun nosto kaikille, jotka pääsee edes niin kuin, portista ulos niin sanotusti. Kyllä. No mitä me tästä kaikista on opittu nyt? Mistä yhdestä tai ehkä kahdesta korkeintaan asiasta pitäisi jokaisen markkinoijan olla kiinnostunut ja ainakin tietoinen juuri nyt? No mun arvaus on tuossa noin, niin kuin se, ehkä tämä liittyy tähän tulevaisuuteen, niin kuin siis, että sun on ihan pakko olla kiinnostunut niin kuin sitä datasta. Että jos et sä ole kiinnostunut datasta ja tuloksista ja siitä teknologiasta niiden niin kuin takana, niin kyllä tämä niin kuin aika niin kuin ideointi ja sellainen ideointiheittely, niin sitäkin jo tarvitaan, mutta jos se on sun ainoa skillsetti, niin kyllä se aika heikolta näyttää. Kyllä. Joo, ja sitten taas just se perusta kuntoon niin sanotusti, että se hyvä strategia, suunnitelmallisuus, sellainen niin kuin tiedetään, mitkä ne on ne meidän taistelut, mihin me mennään, ja ei lähdetä sinkoilemaan joka suuntaan sitten taas toisaalta. Ja sitten se, että on niinku utelias just kaikkea näitä uusia asioita kohtaan. Et vähän niin kuin just sanoin tuossa, että nyt ei ole se hetki, jolloin kannattaa niinku työntää pääpuskaa ja todeta, että no, että kyllä toi tekoälyhomma tuosta tulee niinku jonnekin katoamaan, vaan että kyllä se pitää suhtautua uteliaasti siihen ja lähteä kokeilemaan ja testailemaan. Just näin. Eli näkemys, uteliaisuus ja data. Oliko tämä yhteenveto? Tämä on aika hyvä. Se on hyvä. Aika hyvin keksittiin tässä näin. Niin. Kyllä. Hyvä. No, mutta tähän on hyvä lopettaa. Kiitos tästä ja jatketaan seuraavassa. Kiitos. Kiitos.